Voisi enemmän mettää justiin mennä. Napsitaan samaan tien tosta. Mennään enemmän tonne päin, niin jos ne tulee tonne, me päästään hyvin niiden kylkeen. Mutta ne voi myös kiertää. Ne on vasemmalla päin. Tuossa on niin kukko, rillekin pitäis mennä. Ollaan hiljaa. Kuulee aika helposti. Mennään niinku. Tossa tuo kukkula alkaa, niin mennään siihen juurille. Luuleeko ne on niitten päällä nyt. Mennään. Istuksi. Kaveris pitäis pidemmälle tonne. Nyt tulee just. Puhetta kuuluu. Puhetta kuuluu suoraan tänne. Se. Yksi tippuu. Saatko? Mitä tipuut? Perään. Jep. Eikö ammu? Siellä on yksi. Kaveri, onko se sun kaveri? Kuitenkin. Mennään auttaa. Varo. Kierrä oikealta.
Kierretään tuolla. Meidän oma ei ampuu sinne ja sitä ammutaan tosta noin. Yritetään mennä tosta keskellä vähän. Jos päästään niitten kylkeen. Olisiko? Niin. Ja, siellä. Tuleeko sieltä? Ei. No sit siellä pidemmällä. Joo. Tää menee etenee alaspäin tuo työ. Pakko jäädä tähän melkein. Ampuukin sinne näitä kahta. Mihin se ampuu? Se... Kai se tähän suuntaan tänne. No nyt se ampuu. Tuo tuon. Pitäis päästä kaupungin reunaan. Yritän laitaa pitkin. Katso sun laitaa. Mennään sinne. Niin, mennään tohon taloon. Tässä on hyviä ainakin näitä yksi talo tossa. Niin, mennään siihen. Emme täältä saada ammuttua sinne päin. Vai nähdä. Oikealle liikkuu yksi. Nopea, nopea. Asuuko suu?
Ei ne ole vielä kaupungissa. Ei niin. Meillä on niin hirveä linja täällä. Mikä linja? Ei jäänyt kytiin. Mua vaan sit turvattaa, kun ne tulee tuolta kaupungista päälle. Siis tuolta oikeastaan suuntaan. Niin. Kuulin vähän juttua, että vasemmalta olisi tulossa paljon populoa. Siellähän on. Eli olit oikeassa. Hei, lähtekää jättäkö! Me ollaan kyllä vedetty. The mucho macho come in the forest. Tää talolta kaatalla ei joku... Metän rajalla on yksi ainakin. Mä tiedän, että köydyt on... Eikä meidän aseella jo tuo metässä. Metässä he juoksee. Tulee meidän kylkeen. Älä helvetissä. Tuolla viipelty tuolle päin menee. Ainakin yksi äijä. Jep. Ai tuolla. Metässä. Se on meidän oma. Joo. Se on tippunut. Näin, se on meidän oma. Siellä kyllä tulee kohta. Tuolla on nurkkakopenta. Nurkkakopenta. Mikä? Vallintakon. Metän puolella. Juho, se on Vallen puolella. Metäs. Mulla on BBS, jos sä tarvit. Joo. Joo. Tarkistetaan. Tuolla on yksi juokse.
Kaukan. Sitten vaan selkeä. Ihan mätärää, se on 10-15 metriä. Makoilee. Sai? Hyvä. On siellä ainakin 2. Tässä eteenpäin sinne. Tahtoo koittaa. Niin. Nää on noin aukeaa. Eikö mitään se? Muutko miettimään persin tässä niin sinne? Taitaa tulla kaikki tähän levittää, pitäis ihan muuta. Jos me näkyy eteenpäin. Pistä. Kolme ainakin 2. No niin. Se on keltanauha, niin. Eikä. Eikä, ei se on käsi. Enää se pajattaa Sari. Joo.
ottaa vähän oikeutta suoraan. Se on ainakin yksi tarkkaampi katsomaita koko aika täällä. Jostain tuolta keskeltä. Kyllä se pari, kolme muutakin. Tänään kiertää vähän alas tuohon vasemmalle. Ei näkynyt aika tästä päällä. Täh. Joo.
Se kävelee pois. Sä oot tippunut varmaan. Veikkas. Tää. Otto. Kyllä. Selvä. Pystytään vasemmalle, joo. Joo. Kiertää äkkiä tänne. No. Siinä. Tuossa on tippuu. Tuossa vallille.
fiiliksi. Ai niinku sitä niinku oman fiiliksen mukaan. Tällä kertaa. Joo, yksi oli siellä autojen välissä. 20 minuuttia juuri. Aika yli. Hienoa.